Tervehdys, se olisi sitten eduskunnassa tänään suoranainen demokratian juhlapäivä, kun perinteinen, voisiko sanoa jo perinteinen nuorten parlamentti kokoontuu, eikä tänään ole sitä niin sanottua oikeaa täysistuntoa. Kelikin on mitä mainioin, mutta ensi viikkoa kohden kylmenee. Ja kyyti on kylmää alkuviikosta myös, kun hallituksen pitäisi kehysbudjettiriihessään kaivaa jostakin 3 miljardin lisäsäästöt tai sopeutukset, niin kuin nykyään hienosti on tapana sanoa, jo päätettyjen 6 miljardin päälle. Ja jostakin syystä, jota kukaan ei tunnu oikein tietävän, aivan viime päivinä keskustelun keskiöön ovat nousseet eläkkeet ja se, miten niistä voitaisiin leikata. Jos vähän kerrataan, niin juttu taisi lähteä liikkeelle siitä, kun elinkeinoelämän valtuuskunta ehdotti raportissaan eläkeiän nostamista 2 vuodella ja eläkeindeksien indeksikorotusten jäädyttämistä täksi vaalikaudeksi. No sitä kysyttiin valtiovarainministeri Purralta, joka sanoi, että jossain vaiheessa eläkeikää varmaan pitää nostaa. Sitten sitä kysyttiin pääministeri Orpolta, joka sanoi, että ei sitä nyt ainakaan nyt nosteta. Ja sitten vielä vähän ajan päästä Orpo sanoi, että ei ehkä näihin eläkeindeksikorotuksiinkaan puututa. No, mitä jää jäljelle? Eläkkeiden verotuksen korottaminen. Ja tästä keskustelusta taas on jostakin syystä päässyt unohtumaan, että 2013 hyvätuloisten eläkkeihin lisättiin niin sanottu eläketulon lisävero 5,85% siltä osin kuin eläketulo vuodessa ylittää 47 000 euroa. Ei mikään ihme muuten, että tuttujen kesken sen nimi on raippavero. Niin, että saahan niitä veroja tietysti kiristää, mutta samaan aikaan pitäisi tietysti muistaa, että 11 vuotta sitten niitä kiristettiin jo. No, on ensi viikolla tietysti muutakin hauskaa luvassa, nimittäin SAK-laisten liittojen pitäisi heti tuon kehysriihen jälkeen ottaa kantaa siihen, että mitäs näille lakoille kuuluu, jotka ovat nyt ainakin toistaiseksi tauolla, ja piti ehkä neuvotella jostakin, ainakin Teollisuusliitto ehti sanoa, että ainakaan hallituksen esitys paikallisesta sopimisesta ei sille kelpaa, joten jännittäviä aikoja on sieltäkin taas ensi viikon puolella tulossa ja luvassa. Euroopan keskuspankki piti korot ennallaan, ja jostakin syystä tätä on pidetty jonkinmoisena taivaan lahjana asuntovelallisille, jotka tosiasiassa ovat tietysti jo jonkun aikaa odotelleet koron laskua eikä niiden paikallaan pitämistä. No nyt näyttää siltä, että EKP laskee ohjauskorkoa seuraavassa kokouksessaan kesäkuussa, mutta sen jälkeen onkin aika sumuista, kun Jenkki heitti pöytään sellaiset inflaatioluut, että heijaa ja kohta mennään taas. Rajalakia kiristetään, eikä siinä mitään, mutta joku raja saisi tietysti olla tässä vapun vietossakin, kun nyt näyttää siltä, että vappusimat ilmestyvät kauppoihin jo suurin piirtein laskiaisena, ainakin ennen pääsiäistä. Ja opiskelijat epäilyttävästi näyttävät liikuskelevan jo kaupungilla haalaripäissään. Ja kuulemma toivottelevat kansalaisille hyvää vapun odotusta. No, saa sitä tietysti odotella, mutta jotenkin tässä kaipaa niitä vanhoja hyviä aikoja, jolloin vappu oli huhtikuun viimeisen ja toukokuun 13. päivän välinen yö.